ettei ole tällaista ruuhkaa juuri mitä nyt kuvissa on. Ja tätä ruuhkaa saa joukkoa vetää siis numero 75. Jaha, sinne päättyy sitten Mikan nopea kierros, eli ihan nappiin ei nyt mennyt. Aivan mennyt, ja jokainen voi päätellä, kun katselee tuota nahkapukun takamusta, että mitä on käynyt. Siinä tuli nahkurille hivenen töitä. Tänään on ollut yllättävän paljon näitä kaatumisia. Kyllä. Ja tästä sitten Mika kuvii, ja näin se tapahtuu. Ja sama kohta, missä Niki Heiden tekee pelokassa. Kyllä. Ja aivan identtisen kaatumisen oikeastaan. Ja noin pitkän liuun, kun Mikakin teki siinä persutsilla, niin täytyy sanoa, että hivenen siinä kitkakerroin aiheuttaa lämpöäkin. Ja ilmassakin lämpöä tällä hetkellä. Shanghaissa on lähemmäs 30 astetta, ja näin nämä kuvat vielä kameran kyydistä, mitä tapahtuu.